No niin, nyt sanotaan, että minun pitää puhua. Minähän puhun. Tervetuloa tänne Lasipalatsiin. Historiallinen hetki on koittanut. Nimittäin ensimmäinen Ensimmäinen Interactive-lähetys täältä uudesta Lasipalatsissa. Ja minä olen niin iloinen, että voin sanoa, että ensimmäinen bändi, joka astuu lauteille tämän I&I-merkeissä, on Stratovarius. Stratovarius, joka on juuri julkaistu Destiny-levy. Ja Phil Collins tuli sitä potkas alas ensimmältä paikalta, mutta tämän jälkeen kyllä nousee takaisin. Sen minä takaan teille. Ja te, jotka olette ennen nähnyt Ensimmäistä Interactive-ohjelmia, tiedätte tämän, mutta kaikille, jotka ovat ensimmäistä kertaa mukana, kerron seuraava. Tätä lähetystä ei tee minä, eikä kukaan muukaan täällä. Bändi tietenkin on mukana, mutta sinä katsoja kotona ja koko yleisö, joka on täällä paikalla, tekee kaikkensa, jotta tästä ohjelmasta tulee niin hieno kuin mahdollista. Käyttäkää faksia, käyttäkää jyrki.com, käyttäkää puhelinta, käyttäkää kaikkia laitteita, mitä teillä vaan on, niin päästään sitten tekemään hienoa ohjelmaa. Mutta aloitetaanpa. Tänään on vieraana Stratovarius. Late at night I find myself again, wondering and watching TV. I can't believe what is on the screen.